Puisto TV ja OC Puisto aloittaa Kotka-Jukola ennakon kuvaamisen tietysti puistosta. Täällä Kotkan keskustassa ollaan. Makea ympäristö. Tähän saisi tämmöistä sprinttirataa hienosti. No Jukola suunnitellaan tietysti metsässä. Mutta Jukola ennakko. Tämä on meidän 6. kerta, kun tehdään jo. Me käydään kilpailukeskuksessa, haastatellaan pääsihteeriä, kilpailujohtajaa ja käydään läpi kilpailukeskuksen makeat paikat, mitä tuleman pitää, kun sinne kuukauden päästä päästään. Käydään myös harjoitusmaastoissa ja tehdään tietysti meidän legendaariset maastoanalyysit ja rataspekuloinnit. Nautitaan Puisto TV Jukola ennakosta. Puisto TV-kuvauksessa pistetään kaikki ahtaalle. Eikö nyt olisi hyvä aika siirtyä tonne kisakeskukseen? Kisakeskukseen, yes. Noniin, hyvä. Yes. Olemme Kotka-Jukolan kilpailukeskuksen alueella. Haastateltavana Pauli Mäkelä, pääsihteeri. Tervetuloa. Kiva nähdä jälleen kerran. Me oltiin pari vuotta sitten Kauhavalla lentokentän äärellä ja nyt ollaan jälleen lentokentän äärellä. Miten tässä näin aina käy? No tästä alkaa muodostua jo tapaa, että näköjään tämä nyt sitten on tällä lailla, että näihin lentokentille aletaan nyt muutaman vuoden tauon jälkeen aina palailemaan. Mutta ei, lentokentät on hyvä paikka kyllä järjestää Jukolan viestejä. Ne tarjoaa todella hyvät parkkialueet ja muutenkin saapumisjärjestelyt ja tällaiset niin toteutuu todella hyvin yleensä lentokentille, niin toimii kyllä meidänkin tapauksessa nyt. Vaikka varsinainen kilpailukeskus meillä ei tule tähän lentokentälle niin kuin Kauhavalla pari vuotta sitten, että nyt ainoastaan parkkialueet on tosiaan tässä lentokentällä ja bussien pysäkit ja vastaavat. Niin tosiaan nyt, jos Kotka-Jukolaan tulee omalla autolla, niin Kiitoradan päästä. Kiitorata noin 1,5 kilsaa pitkä, mihin kaikkialle siihen tulee parkkipaikkaa, niin selviää sitten ehkä ihan lähempänä. Mutta myös bussilla pääsee, pääkaupunkiseudulta tulee paljon porukkaa, niin oliko, että ihan suoraan Kampistakin pääsee paikalle? Joo, eli Onnibussilla pääsee nyt sitten Helsingistä ja Tampereelta suoraan kisakeskukseen. Ja itse asiassa bussipysäkki tulee just näille main, missä tällä hetkellä ollaan, että se on erittäin näppärää ja ympäristöystävällinen tapa sitten saapua Jukolaan. Majoituksista puheen ollen, tänne jos tulee omalla autolla, voi tuoda oman teltan lähelle, mennä johonkin puolijoukkuetelttoihin, jos sellaisen on saanut. Mutta telttapaikkoja tulee olemaan laajasti tämän ympäristöllä, niin mites nyt, jos tänne tulee bussilla, junalla, autolla, niin miten tämä kokonaisuus hoituu? No kokonaisuus hoituu sillä lailla, että tosiaan ensin parkit tähän lentokenttäalueelle ja Onnibussin pysäkki tulee tähän ja sitten tosiaan junallakinhan tänne saapuminen on todella näppärää. Eli tuossa 5 kilometrin päässä on Kymin asema ja siitä meillä on sitten paikallisliikenteen bussiyhteys myös suoraan tähän, joten junavaihtoehto on todella hyvä Jukolaan myös tänä vuonna eri puolilta Suomea. Ja sitten kun tähän tullaan niin tuonne lentokentän länsipuolelle, niin meillä tulee kaikki majoitusalueet, niin ei ole pitkä siirtyminen tästä parkista sitten majoitusalueelle. Että toki majoitusalueita on varsin pitkällä matkalla tuossa koko lentokentän noin 1,5 kilometrin pituudelta. Minkälaista maastopohjaa teltoilla on odotettavissa? Teltat on tosiaan metsässä tänä vuonna, mutta mukavaa tuommoista hyvää mäntykangasta ja meidän talkoolaiset on tehnyt 800 tuntia risutalkoita, että Jukolan vierailla olisi mahdollisimman mukava sitten pystyttää teltta tuonne maastoon. Eli välttämättä ei omaa Jukolan kirvestä tai puukkoa tarvitse ottaa, että saisi teltalle tilan? No lähtökohtaisesti ei. Hienoa. No jos mun teltta nyt on tässä lentokentän vieressä, niin usein haluan käydä vähän kokeilemassa maastoa, niin minkälaista mallisuunnistusta löytyy? No joo, nythän meillä on mallisuunnistus todella lähellä eikä ole pitkää siirtymää, eli tuolta kentän eteläpäästä alkaa meillä mallisuunnistus ja mallisuunnistuskartahan voi ostaa sitten tuosta kisainfosta ja tietysti suosittelen varaamaan se etukäteen tuolta OMAP Storen kautta, niin sen saa pari euroa sitten halvemmalla. Mutta suosittelen ehdottomasti tutustua mallisuunnistuksen kautta tähän kymiläiseen maastoon.
Sitä on tullut itsekin tehtyä monta kertaa, kun Jukolan kartat on aina kuitenkin vähän erilaisia, että minkä kokoiset kivet on merkattu karttaan, minkä kokoiset jyrkänteet ja mitä ne tämän vuoden 2,5 metrin käyräväli tarkoittaa käytännössä, niin sen näkee mallisuunnistuksesta, No eikö näin? joo, kyllä. Ja mallisuunnistushan on saman kartoittajan käsialaa, mitä varsinainen Jukola-kartta, eli Vekmanin Janne. Ja Jannehan itse asiassa on toisen järjestävän seura Vehkalahden Veikkojen taustahenkilöitä, että sillä on hienoa, että meillä on tavallaan oma kartoittaja nyt sitten mukana. Ja Janne tosiaan yksi Vehkalahden Veikkojen Jukola-voittaja silloin vuodelta 2006. Niin kuin esimerkiksi meidän ratamestari ja moni muukin taustahenkilö. Hienoa, tulee hyvää jälkeä. Taatusti. Lähdetään seuraavaksi tutustumaan rataprofiileihin ja maastoon. Katsotaan, mihin kaikkialle ne radat menee ja minkälaista maastoa siellä on tarjolla. Nyt päästään kartan ääreen. Meillä on kilpailualue tässä kartalla, printattuna hienosti paperille, koostettu. Mutta tämä ei ole mikään meidän oma kartta, vaan ihan Jukolan nettisivuilta. Sieltä löytyy kilpailualueen vanha kartta. Vuosilukuja 85, 2008, 2014, että hyvin eri-ikäistä kamaa. Mutta siihen on nyt merkattu kilpailualue. Tässä on vähän näitä harjoitusmaastoja sen kilpailualueen ulkopuolelta ja tuolla myöskin. Ja sillä tavalla. Mutta mitäs Anton, jos lähdetään vähän kauempaa liikkeelle nyt vielä, niin kuin, että ollaan menossa sinne Kotkaan ja Kymenlaaksoon, niin minkälaista se suunnistaminen on täältä niin kuin helikopterikorkeudesta ja sitten mennään tähän kartalle. Joo, Kymenlaakso, Kotka, tunnettu satamakaupunki. Ollaan siis lähellä merta, vanhaa merenpohjaa. On aika tasasta, paljon pienipiirteistä ja sitten kasvusto on hyvin vaihtelevaa. Et välillä on tosi hyvä näkyvyys, pääsee tosi kovaa, on ihan valkoista kartassa ja sitten välillä on todella vihreätä, tiheätä, ei näe oikein mihinkään. Ja sitten on vihreätä paljon... voi tätä niin kuin puiston vihreätä voi verrata tänne eri kohtiin. Löytyy monesta kohtaa. Ja sitten sen lisäksi vielä niin on tosi paljon niin kuin louhikkoa, kivikkoa ja tämmöistä. Et niin kuin aika tarkkaan saa suunnistaa ja kompassin työ pitää olla niin kuin hyvin hallussa. Ja värejä jos katsoo, niin sun valkoinen paita, kyllä sitäkin valkoistakin täällä näkyy. Että varmasti ihan prima metsää tarjolla myös. Kyllä. Joo, mutta hei, mitäs jos me tätä karttaa nyt katsotaan, niin mikä on semmoinen, niin ensimmäistä kertaa kun näitte, että no niin Kotka, Jukola ja tässä vanhat kartat, niin mitä teille tuli molemmille fiiliksiä niin tästä alueesta? No ainakin mulla yllätti se, että niin kuin aika vähän tuossa on suunnistettavaa tuossa niin kuin ihan heti kilpailukeskuksen läheisyydessä. Eli niin kuin tiedetään, niin lentokentäthän yleensäkin tehdään aika tasaisille alueille. Eli pitää olla aika helppo laskeutua koneella, niin se on kyllä selvästi tässä niin kuin huomioitu, että tämä koko lähiseutu on aika mitään sanomatonta. Ja tämä on myöskin aika korkealla, siis yllättävän korkealla. Vaikka ollaan niin lähellä merta, niin se oli yli 60 metriä merenpinnasta. Ja selkeästi tämä niin kuin lentokentän alue on siis ylhäällä tässä, näin, että tonne laskee sitten rinne. Mitäs Mikala? Samanlaisia ajatuksia. Kenttä on korkealla, silloin niin kuin pari vuotta sitten Kauhavan ympäristössäkin, niin tasastahan siinä oli. No siellä nyt on muutenkin aika tasasta, mutta erityisesti kentän ympärillä. Hallitsee nimenomaan lentokentän ympäristön suunnistamista, lähdöstä ja osuuksien lopussa tietenkin tuollaista. Mutta hienoa, että täällä on muutakin, noita korkeampia mäkimaastoja. Ja sitten tietenkin onhan tässä tämä erittäin iso muuntaja-alue merkattu mustalla pystyviivalla tuohon karttaan, että nyt tässä kartassa ei ihan näy ne tänne hetken sähkölinjat ja niiden kuinka leveitä baanoja siellä metsässä menee, mutta ne varmasti näyttelee osaa. Toisaalta ei pääse eksymään. Niin sähkölinjat halkoo nyt tässäkin kartalla kyllä niin kuin tästä niin kuin länsi-itäsuunnassa ja sitten tuosta muuntajalta lähtee ainakin pohjoiseen ja sitten tästä on vielä toinen. Joo. Kyllä. Ja vielä hyvä huomioon ottaa tässä kohtaa, että kuten mainitsit, niin tässä ihan ympärillä on näitä harjoitusmaastoja ja sitten tässä ihan kilpailukeskuksen vieressä tulee olemaan sitten toi mallisuunnistus, niin ehdottomasti kannattaa käydä siinä tutustumassa. Siellä on kaikkea, mitä tuossa kisassa tulee olemaan. Niin se mallisuunnistusaluekin niin kuin vaikuttaa tosiaan siltä juuri loivapiirteistä rinnettä ja vähän semmoista niin kuin erilaisia suunnistuskohtia. Ja todellakin, kun se on niin lähellä kilpailukeskusta, niin sinne pääsee helposti kävelemällä
Ja sama kartoittaja on tehnyt mallisuunnistusmaaston kuin itse kilpailumaaston niin piirtämisen, niin kannattaa käydä. Eduskunnan urheilukerho on perinteisesti Jukolassa mukana joukkueella ja katsotaanpa, voisiko puisto auttaa jotenkin tässä viimeisten viikkojen aikana nyt valmistautumisessa Kotkan Jukolaan. Kansanedustaja Limnell treeneissä. Tervetuloa kauniiseen suomalaiseen luontoon. Me ollaan nyt täällä Kiimassuon metsässä. Takaa kuuluu moottoritien ääniä ja me odotellaan tässä nyt Juhan kanssa Jarno Limnelliä ja Mika Martikaista tuolta metsästä ja kuullaan vähän sitten, että miten heillä on ensimmäinen reissu mennyt. Tässä 4. rastilla odotellaan Jarnoa ja Mikaa tänne ja se on pieni pistekumpare, rastilippu näkyy tuossa reunassa ja tässä on oikeastaan aivan oiva tyyppimaasto Kotka-Jukolaan. Niin kuin näette, niin tämä on avointa, melko tasaista, vähän soistuvaa paikotellen, paljon kiviä. Ja itse asiassa se, mikä on vähän yllättävää, niin tuossa ihan tien toisella puolella on Espoon-Jukolan kilpailukieltoalue. Eli ollaan myös hyvin lähellä Espoon-Jukolan tulevia maastoja. Jarno Limnell, löysit rastille. Löysin. Kyllä. Ja täytyy sanoa, että tämä on hyvää treeniä. Aivan loistavaa. Kohti Kotka-Jukolaa mennään. Kohti mennään ja hyvä vielä, että tässä kerkee vähän harjoitella ja ehkä pitäisi vähän pimeässäkin vielä käydä suunnistamassa. Mennään siihen treeniin kohta, mutta Jarno, kerro vähän sun suunnistustaustasta. No kyllä suunnistus on kulkenut mulla läpi elämän yhtenä urheilumuotona. Aika paljon olen hiihtänyt, harrastanut triathlonia, polkujuossut. Mutta kyllä semmoinen oma irtiotto aina, kun haluaa vähän niin kuin kaikista asioista, niin se juoksu ei riitä vaan kartta käteen ja luontoon. Ja aika usein tulee tänä päivänä niin eri puolilla, erityisesti pääkaupunkiseutua, niin käytyä erilaisilla rasteilla. Täällä on loistavat mahdollisuudet. Me ollaan nytkin tässä Espoo-Jukolan naapurissa. 2028 kisataan täällä. Mutta viime vuonna Mikkeli-Jukola. Minkälainen kokemus? Kerro jotain highlightia. No, se oli mun ensimmäinen Jukola. Pitkään pitänyt mennä, mutta viime vuonna lähdin eduskunnan joukkueeseen mukaan. Ja ensinnäkin täytyy sanoa, että onhan se tapahtumana ihan mieletön. Se yhteisöllisyys ja varsinkin se yhteislähtö, kun lamput palaa, niin siinä meni niin kuin kylmät väreet. Mutta kyllä täytyy sanoa, että vaikka suhteellisen hyvässä kunnossa olen, kun kakkososuuden siellä vähän pimeässä juoksin Mikkelin niitä harjuja ja kallioita pitkin, niin kyllä sieltä aika väsynyt kansanedustaja tuli metsästä ulos. Hyvä, että tulit. Ratamestari Mikkelissä teki kyllä aika rankaksi sen harrastajasuunnistajan juoksemisen. No näin on, ja se mikä yllätti ensimmäisessä Jukolassa, täytyy sanoa, että jotenkin ajattelin, että aina on ihmisiä ympärillä. Mutta kyllä muutaman kerran tuli siellä metsässä niin oltua, vaikka omasta mielestä oli ihan hyvin niin sanotusti oikealla reitillä, niin aika yksinkin, ja se vähän yllätti. Ehkä sulla oli parempi reitti. No siitä en ole ihan varma. Hyvä. Mutta hei Jarno, sä oot enemmän esillä tämmöisissä tietysti kansanedustajana muutenkin, mutta turvallisuuteen ja maailmanpolitiikan kuohuntaan liittyvissä asioissa, niin miten suunnistus ja nämä sun varsinaiset leipälajit, minkälaisia yhtymäkohtia tai eroavaisuuksia näet? No, paljonkin yhtenäisyyksiä. Kun käyn eri puolilla Suomea paljon puhumassa ja tapaamassa ihmisiä, niin suomalaiset haluaa monesti tietää, että mitä minä voin tehdä tässä epävakaassa maailmanpolitiikan tilanteessa tehdä. Ja yksi mun keskeisimpiä viestejä on se, että laittakaa aina välillä kaikki älylaitteet pois. Koko aika ei tarvitse seurata maailman tapahtumia, menkää ulos, kävelemään, liikkumaan ja mielellään luontoon. Ja meillä on siis ihan oikeasti tällä hetkellä Suomessa meidän yhteiskunnan turvallisuusstrategiassa tämä henkinen hyvinvointi. Miten me jaksetaan tämän epävarman maailmantilanteen keskellä henkisesti, niin nostettu ihan ykkösasiaksi. Ja mun mielestä siihen on tämmöiset hyvin selkeät lääkkeet, kuten esimerkiksi mennä ulos liikkumaan, nauttia raitista ilmasta ja välillä pois sieltä digimaailmasta. Katsotaan karttaa nyt sitten tarkemmin ihan niin kuin alueittain. Me ollaan joka Jukola ennakossa spekuloitu vähän, että minkälaisia alueita tässä on, koska maastohan aina hyvin usein koostuu erityyppisistä alueista. Niin miten Anton näet, että onko tässä selkeät maastoalueet erityyppeineen?
Joo, kyllä tässäkin maastossa on aika helppo jakaa muutamaan alueeseen, että me ollaan nostettu täältä 4 aluetta. Ja aloitetaan siitä ihan kilpailukeskuksen vierestä, eli heti tässä kilpailukeskuksen pohjoispuolella on tämä iso tasainen alue, joka tällä hetkellä siis on jo aika paljon tiheämpää kuin tuolloin 40 vuotta sitten, että kuten näkyy, niin silloin on ollut jo aika paljon suota, ja sitä ei ole varmaan millään tavalla hoidettu, niin se on kasvanut aika tiheäksi alueeksi. Et näkyvyys on aika huono, mutta sitten pohja on kyllä varmasti niin kuin aika nopea. Et jos tietää, mihin on menossa, kompassityö on hallussa, niin siellä voi yllättävän nopeasti edetä. Iso jos, toivotaan, että se on kun, mutta lisätään tähän vielä sellainen, että me ollaan Puisto TV:ssä usein annettu näille alueille nimet. Niin me halutaan antaa tälläkin kertaa. Ja tämä alue, kun sitä katsotaan täältä meidän suunnasta nyt, niin mehän nähdään täällä tämä Kiitotie. Ja kun me ollaan tällaisia lentoalan ihmisiä kuvitelmissamme, niin tällä annetaan nimeksi Kiitotie 16. Mitä se 16 tarkoittaa? Se liittyy suunnistajiin tietysti myöskin, että se on niin kuin ilmansuunta 160 suunnilleen. Eli Kiitotiellä on suunta, täältä suunnasta katsottuna se on 16 ja toisesta suunnasta 34. Suunnilleen. No joo. Jep. Mulle tulee tästä alueesta kyllä niinku semmoisia ikäviä flashbackkejä Rovaniemen Jukolasta. Et se näytti myös tuolta, mihin lähdettiin liikkeelle ja pieleen meni. Ok. Mennään seuraavaan alueeseen, eli sitten tästä kilpailukeskuksen länsipuolelta löytyy tämä rinne, eli kuten todettu, niin kilpailukeskus on täällä korkeammalla ja sieltä lähtee tällainen loiva rinne laskemaan tuolle tielle päin. Todella pienipiirteinen alue, siellä on tosi paljon hyvin samannäköistä niin kuin koukeroa ja sitten siellä on pystyvihreitä, on hakkuualuetta ja kuten muistetaan, niin tämä on nyt vanhaa karttaa sieltä 2014, eli sekin on varmasti kasvanut paljon tiheämmäksi ja vaihtelevuus sen maaston sisällä on aika suurta, että voi hetken aikaa olla tosi hyvä näkyvyys, sitten taas hetken aikaa on tosi tiheätä. Et siellä pitää mennä aika niin kuin rauhallisella vauhdilla, siellä ei voi edetä kovin kovaa. No tuollainen alue, joka laskee länteenpäin, niin sille annetaan nimeksi Länsirinne. Ja se toki kuulostaa siltä, että siellä voisi katsella auringonlaskua ja juosta kohti sitä, mutta Antonin kuvauksen pohjalta niin ei hirveästi varmaan näy auringonlaskua tuossa rinteessä. Ei ole ainakaan aikaa katsoa sitä, tai jos on, niin sitten tiedätte miten käy. Jep. Sitten mennään vähän pohjoisemmaksi, tullaan tähän alueelle suunnilleen vähän kartan keskiosan yläpuolelle. Tässä on tällainen poikkeuksellisen iso mäki, jonka ympäriltä menee näitä sähkölinjoja, ja voisin kuvitella, että melkeinpä joka ikisellä radalla niin löytyy rasti tältä mäeltä tai jostain tästä alueelta, ja joku näistä niin toimii varmasti sit myös molempien viestien TV-rastina. Että toi on jotenkin niin keskeisellä paikalla, se on niin selkeä kohde, että olisi hölmöä jättää se käyttämättä, jos miettii ratamestarin näkökulmasta. Ja kyllähän siitä tulee niitä korkeusmetrejäkin, joita kuitenkin on, ei hirveitä määriä, mutta kuitenkin on. Että jos taas pelkästään tällaisella tasaisella alueella menisi, niin korkeusmäärät jäisi liian pieniksi. Annetaan sillekin nimi. Siinä on vähän sellaista vaaramaisuutta, vaikka nyt Kymenlaakson seudulla ollaankaan, jossa niitä vaaroja ei hirveästi ole. Mutta me kutsutaan tätä Virtavaaraksi. Kuinka pitkä matka tänne Virtavaaraan nyt on kilpailukeskuksesta? Se on lentokenttä on 1,5 kilometriä, niin se on joku vähän reilu 2 kilsaa. Suunnilleen, eli jopa lyhyimmät radat niin yltää just käymään siellä. Joo. Sitten viimeisenä on tämä pohjoisin alue, joka löytyy täältä vähän taaempaa tämän sähkömuuntajan niin kuin yläpuolelta. Täällä on tosi paljon kiveä, kivikkoa. Sitä on tässä vanhassa kartassa jo niin kuin ihan huomattavan paljon, mutta voin kuvitella, että uudella kartoitustyylillä se on säilynyt aika suuri hallitseva osa tätä aluetta on tuo kivikko. Sen lisäksi täällä on tätä muullekin alueelle tuttua niin kuin vaihtelevuutta kasvillisuudessa, että on pystyvihreitä, on hakkuualuetta, on ihan täyttä vihreitä. Ja sitten muuhun alueeseen poiketen, niin täällä on yllättävän paljon teitä ja polkuja, jotka menee läpi, että
siellä saa sitten seikkailla aika tarkasti. Todella tarkkana saa olla. Voiko siellä olla sitten joku rasti niin kuin kivi, kun on noin hirveästi kiviä? Kyllä mä uskon, että aika moni rasti siellä löytyy sitten kiven juuresta. No joka tapauksessa tämän alueen nimi on Lottokivikko. Mä aion pistää haravajärjestelmän sisään ja oikein korkusta kiveä etsimään. Tässä voi miettiä, että jos tuolta sen rastin tai ne kaikki rastit bongaa virheittä, niin sitten kannattaa saman tien, ainakin venlojen jälkeen ehtii vielä laittaa lottorivi vetämään illaksi, niin Joo. ehkä onnistaa. Nyt kun mä mietin näitä 4 aluetta tässä näin, tulee tästä sellainen fiilis, että no niin, että nyt tossa kohti vauhti pois ja tossa kohti lisää vauhtia. Mä en ole nyt ihan varma, että millä alueella mä lisätään sitä vauhtia. No joo, tämä on ehkä niinku, pari viime vuotta on ollut aika rikkonaisia ne maastot, niin nyt on tällainen aika ehjä maasto, jossa koko ajan joutuu tekemään aktiivisesti suunnistustyötä. Ja kun on niin tasasta ja on niin paljon sitä vihreätä, niin varsinkin pimeällä, niin oikeastaan missään vaiheessa et pysty niinku ihan hirveästi laittamaan kaasua, vaan koko ajan pitäisi olla niinku enemmän keskittyminen siinä suunnistamisessa. Korkeintaan, jos täällä on näitä teitä kuitenkin aika paljon, että jos jotain tiekiertoa lähtee tekemään, niin semmoisessa sitten. Kyllä, ehkä, mutta tässä on nyt sitten se riski, että pistää itsensä koville siinä tiellä ja sitten kun tullaan sieltä pois, niin ei olekaan ihan aivot mukana. Että suosittelisin himmaamaan sielläkin vähän. Hyvä. Hyvät nimet. Hei, nämä jää mieleen helposti. Näillä mennään. Katsotaan, nappaako Yle tai muu lähetys näitä nimiä itselleen. Saa käyttää. Puisto TV:llä on useita suunnistukseen liittyviä jaksoja. Ota Puisto TV seurantaan, niin kuulet taas ensi vuonna ensimmäisen kerran Jukola ennakosta. Kotka Jukolan ratamestari Tuomas Mattila. Joo, kiitos. Olen tosiaan Tuomas Mattila ja Kotka Jukolan viestin ratamestari ja sen lisäksi meillä on sitten Venlojen viestin ratamestari Janne Niskanen, jonka kanssa tietysti yhteistyössä näitä ratoja tehdään. Ja päähomma on suunnitella radat Jukolan viestiin ja Jukolan viestiin ja Venlojen viestiin. Ja meidän valtakuntaa käytännössä on kaikki K-pisteeltä viimeiselle rastille. Eli se maastossa tapahtuva kilpailusuoritus, niin me vastataan sen suunnittelusta, organisoinnista, koordinoinnista. Juomapisteet on meidän valtakuntaa, me opastetaan TV-miehet paikalle ynnä muuta. Eli kaikki, mikä maastossa tapahtuu, niin se on meidän tekemään ja ohjaamaan. Siinä on varsin monta erilaista asiaa otettava huomioon. Jos lähdetään tätä karttaan liittyvistä asioista ensin liikkeelle, niin kuinka Kotka-Jukolan kartta eroaa edellisistä Jukoloista? Joo, no meillähän on aika tasainen maasto siellä Kotkassa, eli lentokentällä ollaan ja lentokentän lähimaastot usein on kohtuutasaisia. Ja yksi merkittävä ero ehkä tyypilliseen Jukola-karttaan on se, että me käytetään 2,5 metrin käyräväliä. Eli kun kartassa on korkeuskäyriä, niin yksi käyrä ei olekaan 5 metriä, vaan se on 2,5 metriä. Eli ne on pienempiä ne maaston muodot joita sitten siinä kartassa on. Eli se on nyt ainakin yksi selkeä ero, vaikka edellisen vuoden Jukolaa, Mikkeli-Jukolaa, jossa oli varsin rajut korkeuserot, niin meillä se on ehkä päinvastoin. Onko 2,5 metrin käyrä välillä vielä sitten apukäyriä sen lisäksi vai pelkästään yksi käyrä? Joo, kyllä siellä apukäyriäkin on käytetty. Et sit jos on jotain maastonmuotoa, joka jää vielä sen väliin ja sitten kartoittaja haluaa nostaa siihen, niin kyllä apukäyriäkin on käytetty ja meiltäkin niitä löytyy. Et ne on sitten ehkä vielä pienempiä muotoja. Mennään varmaan jossain vaiheessa keskustelemaan vauhdista, mutta kuulostaa, että tuollaisessa maastossa mennään lujaa. Joo, kyllä mennään, että Jukolan viesti niin kärjelle on laskettu 5,5 minuuttia kilometri koko viestin läpi ja Venlojen viestissä sitten vähän reilu 6 minuuttia kilometriä on se ihan maailman huippujen vauhti. Mutta kyllä se myös kuntoilijoilla tulee olemaan nopeampi Jukola kuin viime vuonna. Kas, se on puiston suunnistajien Cooper-testin kilometrilauta. Tuosta vauhdista vielä sen verran tarkennuksena kuntosuunnistajan näkökulmasta, että yleensä kuntosuunnistaja menee puolet tai 2 kertaa tai 3 kertaa hitaammin kuin ihan kärkijoukkueet ja juoksijat. Miten tänä vuonna? Mitä se tarkoittaa? 5,5 minuuttia Jukolan kärjessä, Venlas vastaavasti kova aika. Kuinka sijoilla 1000 kuntosuunnistajalla pärjää? Joo, no ihan tarkkaa tutkimusta en ole
tehnyt, että mikä se vauhtiero siellä 1000 kohdalla on, mutta kyllä se tarkoittaa sitä, että se suhteellinen vauhtiero niin ei ole niin iso kuin mitä se on oikein tällaisessa rajussa maastossa, niin kuin vaikka viime vuonna Mikkelissä. Että kyllä meillä myös kuntoilijoilla se on niin kuin suhteessa nopeampi, ja tietysti silloin kun se on helppo kulkunen maasto, niin vaikka ei olisi ihan niin kovajalkainen kaveri, niin se pystyy siellä kohtuu hyvin niin kuin liikkumaan. Että kyllä se ennakoisin, että tänä vuonna tulee olemaan esimerkiksi vähemmän joukkueita yhteislähdössä tai tässä aamun uusintalähdössä tai Venlojen siinä illan uusintalähdössä. Et enemmän toivon mukaan joukkueita kerkee sitten läpi tänä vuonna viestinomaisesti ja vähemmän joukkueita siellä uusintalähdössä. Varmasti tulee olemaan isoja, mutta kuitenkin. Uusintalähdössäkin on oma tunnelmansa, kun pääsee niin kuin 5, 6, 7 osuuden edustajana sitten lähtee niin kuin yhdessä, ja sekin on tietty oma kokemus. Mutta totta, noin se varmaan menee. Ja kyllä tosiaan Mikkelissä mentiin aika paljon hitaammin kuin Kauhavalla esimerkiksi. Se oli merkittävä 10% vauhtiero ainakin itselläni. Joo, ja kyllä ilman muuta tämä on niin kuin tai niin kuin suht saman yhtä nopeaa kuin Kauhavalla. Tai sitten jos on ollut vaikka Mynämäellä 2022, niin se on varmaan aika hyvä verrokki siitä, että kuinka nopea maasto on. Et suurin piirtein niissä vauhdeissa sitten varmaan kuntoilijatkin liikkuu. Puhutaan pari sanaa kartasta vielä. Minkälaisia erikoisuuksia Kotkajukolossa on verrattuna muihin maastoihin? Joo, no yksi sellainen erikoisuus, joka Kymenlaaksossa on hyvin tyypillistä, niin meillä on tällaisia rapakiviä ja rapakivikumpareita. Eli ne on sellaisia kiviä, jotka käytännössä pikkuhiljaa murentuu. Niistä pystyy käsin irrottelemaan sellaisia sorapalasia. Ja sitten ne usein tarkoittaa sitä, että ne on sellaisia, että ne on puoliksi kiviä ja puoliksi kumpareita. Ja sitten sinne paikalle voi tulla ja miettiä, että kumpihan tämä nyt on kartassa. Useimmiten ne on kuvattu kivenä sitten karttaan. Et toki näitä rapakivikumpareita voi olla sellaisia, että ne on ihan täysin sammaleen peitossa ja silloin ne on sitten kumpareita kyllä. Mutta tämä on sellainen tyypillinen kymenlaaksolainen erikoisuus. Ja tarkoitat varmaan niin kuin pistekumparetta, eli ruskeaa pistettä. Niin, kyllä sellaista pistekumparetta, että kyllä meillä taitaa maastossa muutama ihan käyräkumpareena merkattu niin kuin rapakivikumparekin olla, että on sellainen tosi iso, mutta lähtökohtaisesti pistekumpareita tai niin kuin kiviä. Just. Hyvä. Puhuttiin tasaisuudesta, 2,5 metrin käyrävälit. Miten tällainen kuntosuunnistaja, mistä mä saan kiinni, jos on hirveän tasasta niin kuin tässä meidän ympärillä tällä hetkellä, ei oikein selkeät kiintopistettä, miten mä selviän täällä? Joo, en haluaisi sanoa, että et mistään, mutta toki sellainenkin olo voi tulla. Ehkä tällaisella tasaisella alueella, niin kyllä se kompassin käyttö niin huipuilla kuin kuntoilijoilla, niin se on ihan avainasemassa. Et silloin kun on hyvä tatsi kompassiin ja muistaa sitä kompassia aina katsoa, niin sitten pysyy siinä oikeassa suunnassa ja voi vaikka niitä yksittäisiä kiviä tai yksittäisiä soita tai mitä tahansa yksittäisiä kohteita siellä tasaisessa maastossa on, niin bongalla. Että kyllä se kompassisuunta on ihan tosi tärkeä. Sitten tietysti jos hukkuu täysin eikä enää yhtään löydä missä on, niin ehkä sitten on hyvä katsoa siitä kartalta, että no missä lähistöllä voisi olla sellainen selkeä kohde ja kylmästi käydä sitä hakemassa vauhtia jostain. Ja siinäkin se kompassi on tärkeä, että kyllä silloin jos hukkaa tasaisella itsensä, niin kompassista suuntaaminen on ensimmäinen temppu. Eli jos mä nyt painan siellä letkassa jossain tällaisella tasaisella alueella ja katson kompassissa, että nyt ei letka mene oikeaan suuntaan, niin mä valitsen sen oman kompassisuunnan enkä sitä letkaa, eikö niin? Vai? No joo, lähtökohtaisesti kyllä, että se vaatii vähän itseluottamusta, mutta sitten jos huomaa, että 45 astetta menee väärään suuntaan ja ei tämä nyt oikein näytä hyvältä, niin kyllä kannattaa uskaltaa niitä omiakin ratkaisuja tehdä. Tasaisesta maastosta vielä sen verran, että Jukolassa olettavasti kuitenkin on jonkin verran korkeuseroja. Että täällä kun me ollaan Paloheinän maastossa, jossa on todella tasasta, ehkä tasaisinta aluetta tällä alueella, jota voisi verrata sinne Kotka-Jukolaankin, niin ei se varmaan kokonaan ole näin tasasta, vai miten on? No joo, ei toki, että tällaista maastoa, missä nyt ollaan, niin hyvinkin voisi olla Kotkassa, mutta sen lisäksi meiltä löytyy sellaista pitkää kalliorinnettä, joka on aika haastavaa, kohtuuloivapiirteistä, mutta kuitenkin kyllä siellä lähemmäs 40 metriä voi olla korkeusero. Ja sitten on muutama sellainen tosi pienipiirteinen kalliomäki myös, jossa sitten joutuu vähän vaihtamaan sitä suunnistustekniikkaa siihen tarkkaan kartanlukuun sen kompassisuunnistuksen sijaan, että kyllä sieltä kaikenlaista löytyy. Että tasaisuus on yksi elementti, mutta on muitakin.
Ratamestarin yksi haastavimpia hommia varmaan saada tämmöisessä isossa tapahtumassa kilpasuunnistajille oikeasti haastava rata, että löydetään ne erot, mutta samanaikaisesti kuntosuunnistajan pitäisi nauttia siitä ja selvitä tavallaan voittajina, itsensä voittajina maaliin. Miten tämä onnistuu? Joo, no kyllä se Jukolan viestin ratamestarointi lähtee siitä, että se radoista tehdään vaativat radat huipuille ja henkilökohtaisesti uskon vahvasti siihen, että sitä ne kuntoilijat myös lähtee sinne hakemaan. Kerrankin ne pääsee niin vaikeille radoille, kun siihen maastoon saa ja sellaisille niin kuin huipuille tehdyille radoille ja katsoa, että no miten sieltä nyt oikeasti selviää. Mutta totta kai ne kuntoilijat otetaan sitten huomioon siinä ratasuunnittelussa. Eli esimerkiksi juomapisteiden määrää suunnitellaan sen mukaan, että sieltä sitten kuntoilijoilla myös on riittävän usein pääsevät juomaan. Ja sitten pyritään siihen, että se maasto ei urautuisi liikaa. Että totta kai sinne tulee uria, mutta että myös kuntoilijat pääsisivät nauttimaan siitä, että se ei ole ihan pelkkää urajuoksua ja on sopivasti hajontoja kuntoilijoille. Ja sitten ehkä viimeisenä tärkeänä juttuna, että se on myös turvallinen kuntoilijoille, että ihan mihin tahansa Jukolassa ei rastia kyllä laiteta, ei liian ahtaisiin paikkoihin tai sitten sellaiseen paikkaan, mikä on vaarallinen, että kyllä niitä sitten vältetään, jotka voisi olla ehkä jossain MM-kisoissa vaikka rastipisteen näyttö. Mitäs minä kuntosuunnistaja saan Kotka-Jukolasta? Mitä mieltä Tuomas Matti on? No kyllä Jukolassa siellä on tietysti sellainen ainutlaatuinen tunnelma, että kesä on kaikkein vehreimmillään viikko ennen juhannusta ja huiput ja kuntoilijat kaikki yhdessä suuressa suunnistusjuhlassa ja pääsee osaksi sitä tapahtumaa sinne maastoon, niin mä uskon, että se on niin kuin yksi hyvin tärkeä osa. Ja sitten jos ajatellaan erityisesti Kotka-Jukolaa, väittäisin, että meillä on kohtuu mukava maasto suunnistaa. Eli se on aika nopea kulkunen, mutta siellä kyllä löytyy sitten suunnistuksellista haastetta. Eli pääsee haastamaan itseään, mutta ei sitten joudu kauheasti rämpimään missään pusikoissa. Et valtaosin on kuitenkin aika hyvä pohjainen maasto kyseessä. Niin mä uskon, että tällaisia asioita kyllä saa. Erinomaista. Tuskin maltan odottaa vielä hetki aikaa, niin sitten päästään metsään. No niin, nyt on ensimmäinen pätkä radasta juostu. Mitäs havaintoja teit siellä? Minkälaisia onnistumisia? No nyt kun oli kaveri mukana ja piti vähän kertoa koko ajan, että missä mennään, niin meni paremmin kuin se oma semmoinen isoin virhe yleensä. Eli menee aika hyvin siihen rastin lähelle ja hyvällä vauhdilla, mutta sitten se ihan loppu, niin sitten alkaa etsimään ja sitten alkaa tuskastumaan. Mutta nyt kun koko aika kaveri kysyy, että missä mennään, mitä näet, mitä havainnot, mistä aiot mennä, niin huomattiin, että mentiin rastille ihan suoraan. Eli silloin harjoitus osui just siihen, mihin pitikin. Joo, mutta mä luulen, että tarvitsee vielä vähän lisää harjoitusta. Okei, eli nyt me ollaan tässä 4 ja seuraava pysähdyspaikka on tuolla 8-rastilla. Ja nyt te jatkatte samalla tavalla kuin äsken, eli sä lähdet suunnistamaan tuonne 5-rastille, Mika vetää 6, sinä 7 ja Mika taas 8. Ja ohjeanto on sama kuin äsken, eli selostat, mitä näet matkalla. Ja ennen kuin lähdette liikkeelle, niin kerropa vähän, että minkälaisen suunnitelman tekisit tuonne 5. rastille? No, kyllä mä menen vähän pidemmän kautta, mutta varmemman kautta, niin kyllä mä tässäkin, ja kun en ole ihan varma tuosta suon vetisyydestä, niin lähtisin vasemman kautta tuota tietä kiertämään. Ja luultavasti sitten aika nopeasti tuosta näiden soiden välistä kohti tätä avokalliota ja siitä sitten kohti rastia. Joo. Miten sitten, minkälainen tämä paikka sun mielessä on se, missä se rasti löytyy? Mitä on ne viimeiset asiat, mitä pitää näkyä ennen rastia? No kyllä mulla kiinnittää tähän avokallioon harmaaseen huomioon ja sitten siinä näyttää tommosia pieniä jyrkänteen merkkejä olevan. Eli mennään luultavasti tuosta noustaan soiden väliltä niin muutama käyrä ylöspäin ja sitten kun alkaa avokalliota näkymään, niin sitten ollaan toivottavasti oikeassa paikassa. Just näin. Saanko vähän haastaa sua? Saat. Hyvä. Sä oot varmaan hirveän kovakuntoinen ja tykkäät kiipeillä, mutta voisiko olla ajatusta, että sä kiertäisitkin mäkeä, koska se rastipiste on siellä mäen takana? Se on erittäin hyvä haasto. Yritän löytää. Onnea matkaa. Kiitos. Kisakumppaneita hämmentämällä voi hakea kilpailuetua, esimerkiksi lähtemällä rastilta 90 astetta väärään suuntaan. Tuolla taustalla, mihin kartingrata menee, niin sinne tulee tosiaan tuulisuoja-alueet. Ja sitten tässä etualalle, niin tähän meillä tulee
kisainfo, mistä on sitten joukkuemateriaalin ja palautuskarttojen noutoja. No niin, nyt me sitten tullaan ravintolamaailman alueelle, että tähän meillä rakentuu puuropaari, siellä herkullista Elovennan kaurapuuroa oman osuuden jälkeen sunnuntai-aamuna mukava maistella. Ja tähän sitten tulee mallasrasti, sitten perinteinen street food kuja tulee tuohon oikealle ja tuonne perälle sitten pääravintola ja sieltä saa sitten hyvät pastakarbonaarat myös mahaan maisteltavaksi. Tosiaan tuulisuoja-alueet on sitten tuolla kartingradan varrella ja sinne meillä tulee toinen iso jättiskriini, 44-neliöinen, niin siinä on mukava sitten käydä hakemassa tästä pikkusen evästä ja mennä tuohon nurmikolle makoilemaan ja seuraamaan kisaa etenemistä. Erittäin kompakti alue, eikö se ole? Kyllä, tää on aika kompakti ja tästä ei ole sitten pitkä siirtymä tuohon seuraavalle isolle aukeelle. Siihen meillä tulee sitten kauppa-alue, eli siitä löytyy sitten Suunnistajan kauppa ja Keltamäki ja Intersportin jättimyymälät tuttuun tapaan. Ja tietysti Jukola-kauppa, että hienoja Kotka-Jukola-tuotteita meillä on nyt tulossa myyntiin sinne, niin kannattaa ehdottomasti tulla käymään siellä. Täällä Jukolan alueella on monenlaisia erilaisia ratoja ja päällysteitä, mutta missä me nyt ollaan? Joo, moottoriurheilukeskuksesta kun on kyse, niin täällä voi jokkista ja motocrossia ja kartingia vetää. Ja tässä nyt on Speedway-rata. Ja tähän meillä tosiaan tulee sitten top 100 joukkueiden tuulisuoja-alue. Että varsin lähellä ollaan lähtöpaikkaa. Tästä ei ole semmoinen 150 metriä siirtymää lähtöön. Kotkan poiki ilman siipi. Kuka on kovin Juha suunnistamaan? Vainio, Meronen vai Juha Peltola? No ehkä se jälkimmäinen. Katso Puisto TV:n Pitkät rastivälit -jakso. Peltola näyttää, miten niitä suunnistetaan. Seuraavaksi spekuloidaan Venlojen ensimmäistä osuutta. Toki se edustaa myös keskimääräistä Venloa-osuutta. Anton on piirustanut tähän yhden radan ja katsotaan miltä se näyttää. Joo, eli tosiaan Venlojen aloitusosuutta lähdettiin hahmottelemaan. Täällä on lähtö ja viimeinen rasti, maali laitettu suunnilleen, miten se nyt kilpailuohjeissa oli annettu. Eli ajatus oli mulla, että aika lailla kaikki radat niin lähtee tänne toiselle puolelle, suoraan tonne sinne meidän nimeämään länsirinteeseen. Tavoitteena se, että päästäisiin näiden tie- ja polkuverkostojen yli tänne, missä on vähän tiheämpää vihreitä yksittäisiä pisteitä. Ja siitä se rata lähtee sitten rakentumaan. Tämä nyt oli tosiaan se Venlojen eka osuus, joka oli sen 8 kilsaa. Että sitten jos on vähän lyhyempi osuus, niin mä veikkaan, että täällä alueella ei ihan hirveän kauan pyöritä, vaan lähdetään sitten jo saman tien pohjoiseen päin. Täällä ensimmäisen rastin ympäristössä on erittäin paljon erilaisia rastipaikkoja. On kumparetta, kiveä, muutamaa jyrkännettäkin, tuolla on vähän suppaakin tai supan tyylistä aluetta, niin varmaan löytyy erilaisia rastipisteitä. Kyllä, ja tonne saa todella helposti todella hyvät hajonnat, että siinä saadaan heti alussa pakka sekaisin. Ja sitten lähdetään siitä pikkuhiljaa siirtyy eteenpäin, tullaan tänne mäkialueelle, ja niin kuin mainittu, niin tähän tulee varmasti TV-rasti. Johonkin tälle mäkialueelle tulee sellainen TV-rasti, joka on kaikilla osuuksilla. Niin tässä on jonkunnäköinen hahmotelma, miten siitä voitaisiin mennä yli. Se on erittäin haastavan näköinen alue. Siellä tässä kartassa näyttää, että se on jopa mustana jyrkänteistä ja kivistä. Eihän se nyt ehkä ihan noin mustalta näytä sitten oikeassa kartassa, mutta pahalta varmasti näyttää. Kyllä. Ja siellä kun on saatu sitten seuraavat hajonnat suoritettua, niin sitten tässä vaiheessa lähdetään jo kääntymään takaisin päin. Vähän vielä jää epäselväksi, että miten tämä loppurato tässä menee, koska kuten mainittu, niin tämä alue ei näytä enää tältä, vaan täällähän on tosi paljon enemmän vihreitä alueita. Varsinkin jos ilmakuvia katsoo, niin näkee, että vaihtelevuus tämän alueen sisällä on aika laaja. Eli varmasti jonkunnäköinen niin kuin bingorasti vihreässä on täällä tarjolla, joka pitää sitten osata bongata, ja sitten pari helppoa rastia tuohon loppuun ja tullaan sitten maaliin. Jos tämä kartta-alue on tosiaan sieltä vuodelta 1985, niin siitähän on 40 vuotta, niin tämä on varmasti kasvanut puustollisesti hyvin erilaiseksi.
Mitenköhän ojat? Tässä nyt näkyy jonkin verran aika selkeitä, josta saisi hyvin kiinni, mutta jos täällä ei ole mitään tehty, niin nehän on varmaan suureksi osaksi aika kuivia, mutta varmaan näkyy kuitenkin maastossa. Veikkaan, että ojat on ihan silleen käytettävissä siihen omaan työhön, mutta niitä on vaan niin paljon. Ja mä veikkaan, että siellä on pienempiä ojia, joita ei välttämättä ole edes tässä kartassa merkattu. Että se voi sitten hämätä jonkun verran. Että sitten jos hyödyntää niitä ojia, niin pitää olla kyllä sit 100 varma, että mistä kohtaa siihen menee, niin tietää, että se on just se oja, mitä käyttää. Et ehkä enemmän pitää muistaa, että kun se lentokenttä, joka täällä näkyy, niin on se alueen korkein kohta, niin jos on tulossa takaisin kilpailukeskukseen ja on menossa alaspäin, niin sitten on ehkä jotain niin kuin pielessä. Että kyllä tässä on niin kuin tavoite, että pikkuhiljaa noustaan tänne kohti kilpailukeskusta. Tämä meidän alue Kiitotie 16, niin onko sen lopussa, sit kun tullaan tonne maalialueelle, vaihtoalueelle, niin miten siellä on? Nyt tuossa on pari rastia. Onko ne, no nämä nyt on arvattu tälleen, mutta onko oletettavissa, että siellä on niin kuin jotain oikein hankaliakin vielä, jossa sitten varsinkin vikalla osuudella tulisi eroja? Mä veikkaan, että kaikilla muilla kuin viimeisillä osuuksilla, niin rataprofiili on suunnilleen tällainen, eli halkominen tässä ykkösrastivälin yli, ja varmaan toi niin kuin varoitusrasti on sitten niin kuin tässä. Et tyypillisestihän ne on aika lähellä loppua. Niin voi olla, että tässä on 1-2 rastia vielä, mutta jossain tässä niin se, mistä varoitetaan kilpailijat. Ja sitten taas ankkuriosuuksilla niin kuvittelisin, että tullaankin vähän enemmän lähemmäs tätä kilpailukeskusta, ja täällä vihreissä olisi sitten sellaiset niin kuin viimeiset oikein haastavat rastit, jonne kukaan muu ei ole vielä mennyt, eli jonne uria ei ole syntynyt. Kotkan satamasta on aika siirtyä harjoitusmaastoihin. Kärmeskallio, Kotka-Jukolan harjoitusmaastot, ja täällä Puisto TV:n Mika Martikainen vetää kuntopiiriä. Ehkä jonkunlainen rangaistus siitä, että justiin tälle karttakävelyllä tehtiin aikamoinen pummi. Tultiin tästä tämmöisen aika tiheän ojanotkon läpi, ja siitä piti olla 100 metriä rastille. Piti lähteä tästä niin kuin avokallion yli ja sitten lähteä laskemaan tonne kohti tietä. Ja toisin kävi. Ei menty sinne. Mihin me oikein mentiin? Mitä tässä tapahtui, Mika? Avokalliolta avokalliolle väärä suunta, samaistusvirhettä, aika pihalla. Tarkkana pitää olla suunnan kanssa. Tässä nyt näkyisi kartalla just tommonen 1,5 käyrän väli tai rinne. Käyräväli tällä kartalla on 2,5 metriä. Toi piti ollakin semmonen vajaa 5 metriä. Sitähän se oli. Siitä tultiin alas. Tämmöiset kivikot ei näy kartassa. Pedetään, että siinä paljon ollutkaan, mutta täällä Kotkan seudulla sitä isoja kiviä on välillä hirveästi. Palataan niihin myöhemmin, kun on sellainen alue. Piti mennä vaan suunnalla. Mutta ohi meni. Kompassissa tai miehes vika. Yleensä miehes. Näissä harjoitusmaastoissa on huomattu se, että on erittäin tärkeää, että rastilta lähteessä lähtee just oikeaan suuntaan. Kun on maasto näin tasainen, tällä kartalla 2,5 metrin käyräväli, niin tosi hankala saada kiinni mistään mäestä tai kummusta. Niin todella tarkka suunta. Ja sit vasta niin kun lähdetään menemään. Eli tässäkin nyt 13-14, tarkka suunta. Vähän jotain näkyy tuolla vaaleampaa siihen suuntaan ja sitten katsotaan uudestaan, missä me ollaan. Kotkan seudulla ollaan. Täällä on tosi paljon kiviä. Täällä on sellaisia järkyttävän isoja kiviä. Sitten on tällaisia. Osa piirretty karttaa, osa ei. Näitä on niin paljon, että todellakaan kaikki ei ole piirretty. Mutta tämä kivi on ehkä sen takia laitettu, koska tässä on pistekumpare. Tää näkyy helposti. Toikin kivi on kartassa. Takana lisää kiviä, ei ole kartassa. Kaikkia kiviä ei ole, mutta pistekumpareet on. Käyrät on todella tärkeässä roolissa. Tässä missä me ollaan, reilu 5 metriä tässä suunnassa ja tässä suunnassa ehkä reilu 10 metriä kumpu, jossa on valkoista keskellä,
käyräkumpare, jos sellaiseksi halutaan sitä kutsua. Jäkälää päällä, kartassa harmaata, näkyy selvästi. Myös tuossa vieressä kartassa näkyy harmaa alue, eli avokallio, selkeästi erottuva jäkälä. Mutta pitää huomata, että se on tietty alue, koska jäkäläähän täällä on joka puolella. Jos sitä on tuolla puiden välissä, niin ne ei kyllä erotu kartassa tai niitä ei ole piirretty, mutta toi on sen verran iso, että se on piirretty. Eli käyräkumpare näkyy siitä suuntaa ja vähän tukea jäkälästä ja avokalliosta. Ollaan kartalla. Kyllä täytyy sanoa, että tämä harjoitusmaasto Kärmeskalliolla, niin tässähän on ihan tämmöisestä Kymenlaakson talousmetsästä kyse. Ja nyt on niinku taimikko. En osaa kaupunkilaispoikana arvioida tämän taimikon ikää, mutta tämmöistä niinku vähän reilun miehen korkusta. Avoimia kohtia, tässäkin nyt ihan selkeä keltainen alue ja tuossa vasemmalla ihan täysin vihreätä ja tässä vähän vaaleanvihreätä ennen kuin sitten alkaa selkeä kuvioraja ja toisen tyyppinen metsä avokallioita välissä. Jos olisi nastat, niin rapisis kalliolla. Jukolan harjoitusmaasto, metsätalon kulma, treeni 8. Ei menty ihan kokonaan, koska Antton ei halunnut lähteä tuolle ykkösvälille. Se oli aika pelottavan näköinen. Varsinkin jos tuohon joutuu lähteä pimeässä, niin siinä saa kyllä tehdä työtä ihan alusta loppuun asti yhden rästiväliä. Mutta mentiin tästä nyt sitten kuitenkin aika monta pätkää silleen vähän pysähdyttiin spekuloimaan ja sitten mentiin. Mika, mitkä sun havainnot oli maastosta? No, evät löytyi vasta täällä autolla, mutta maastossa niin kyllähän tämmössä etukäteen spekuloitiin, että valkoisella olisi erittäin vauhdikas juosta. Todettiin tuossa, että ei se nyt ihan niin vauhdikasta ollut. Antti varmaan voi vähän täsmentää, mutta mä mainitsin ihan erityisesti tuolta muutamat suot. Niin tarkoituksella ylitin pari sellaista ja kyllä siellä oli sellaista yli polvenkorkusta varvikkoa, että ei kannattaa oikeasti, vaikka suo olisi kuinka kuiva, niin ei kannattaisi oikeasta suon nyt. Jossain Jukolan maastoissa on kannattanut. Se kasvillisuus on ollut niin matala, että se ei ole haitannut, mutta nyt ainakin nämä pari, joiden yli menin, niin ne oli hidasta. Miten sen valkoiset, Anton? Millaiset ne oli? Joo, se on sama huomio, että kyllä niin kuin, jos meinaa haluta mennä kovaa, niin pitää hakea nuo avokalliot ihan sinne päälle asti. Ja muuten nuo valkoiset oli niin kuin sanoit, niin yllättävän korkeata varvikkoa, mustikan varpua ynnä muuta. Ja nyt on kuitenkin vasta toukokuun puoliväli, että kuukauden päästä sitten kun kisataan, niin on varmasti kasvanut vielä vähän lisää. Et näkyvyys on todella hyvä, mutta pitää vaan löytää se sopiva mikroreitin valinta sieltä välistä. Toinen havainto noista kartan väreistä, että tuossa kun oli tämmöistä pystyvihreätä viivaa, niin ne oli todella ryteikköä ja toivottavasti Jukolan kartassa, niin kuin yleensä onkin, ne on piirretty aika tarkasti. Että niihin valkoinen pohja, pystyvihreä, niin ei todellakaan kannattanut täällä lähteä. Siellä oli puuta sellaista käsivarren jopa tuommoista säären paksusta puuta ja ihan ristiin rastiin, että ehdottomasti kannatti kiertää. Kyllä, toki niissä näkyvyys oli hyvä edelleen. Kyllä. Sitten jos miettii tätä niin kuin yleismaastoa, minkälainen tämä kilpailu tai tämä harjoitusmaasto oli, niin loivapiirteistä, niin kuin ratamestari on kommentoinut ja semmoista, mutta sitten ne tietyt kalliopaikat ja jyrkänteet, niin onhan ne tosi selkeitä kuitenkin niin kuin silleen, että hetkellisesti tulee sitten se parin käyrän jyrkkäpiirteisyys, miten se nyt sanotaan. Onko se pienipiirteistä silloin? En mä ole varma. Kyllä, ja varsinkin jos on joku yksittäinen isompi jyrkänne piirretty kartalle, niin sen näkee kyllä niin kuin todella kaukaa, jos on niin kuin muuten valkoista siinä ympärillä, että niitä pystyy hyvin käyttämään sellaisina selkeinä kohteina. Myös nuo yksittäiset isot kivet, niin ne, jotka on piirretty isoina kivinä karttaan, niin ne on kyllä niin kuin ihan valtavia järkeleitä tuolla, että ne kyllä näkee sitten. Me ollaan joskus näissä puistoennakoissa tai Jukola-ennakoissa todettu, että älkää kattoko niitä kiviä. Mutta me tehdään aina välillä poikkeus. Silloin kun se kivi on tämmöisen minibussin kokoinen, niin niitä kannattaa katsella, koska ne oikeasti auttaa pysymään kartalla. Megakivi. Niin ja siis niin, silloin kun ne on yksittäin jossain, että täällä oli kuitenkin täällä ja siellä Jukolan maastossa tulee olemaan tällaisia louhikkoalueita, joissa on paljon niin isoja kuin pieniä kiviä, niin siellä niistä ei varmaan hyötyä. Totta. Mutta kun täällä saattoi olla tyhjässä valkoisessa 1 tai 2 isoa kiveä tai jossain suossa 1 iso kivi, niin ne näkyy kyllä todella hyvin.
näin on. Siinä on tällainen jyrkänne, jonka vieressä kartalla näkyy yksi kivi. Ja näitä on jonkun toisen kartoittajan mukaan näitä olisi 3, mutta tähän on merkattu vain toi isoin. Aika paljolti varmaan talousmetsiä, niin kuviorajoja ja vihreän valkoisen rajaa ja muuta, niin ne tietysti johdattelee silloin, kun ne huomaa. Sitten oli se yksi kuvioraja siellä rastin 10 luona, mitä ei taas harrastajat olisi nähnyt. Coachi huomasi. No se on aina vähän kuin on tollainen valkoiseen piirretty kuvioraja, niin se on vähän tuurista kiinni, että huomaako sen vai ei. Jos oikein pynnistelee ja pohtii, että miksi tähän on piirretty se, niin sen saattaa huomata, mutta se ei niin kuin varsinkaan pimeällä pomppaa suoraan silmille. Ja mä en näe kuviorajaa, mutta Anton näkee. Missä se menee? No, kameran pitää tulla vähän tänne päin, eli mielenkiintoinen kuvioraja. Tästä kun katsoo, niin on ihan selvä linja puita. Ja tämän oikealle puolelle niin tosi tiheästi kaikkea mäntyä ja vasemmalla puolella taas aika harvakseltaan. Eli jos satut suoraan kuviorajalle, niin selkeä. Nyt jos tulee poikkipäin, niin aivan mahdoton nähdä. Ja vielä pimeässä, niin vielä vaikeampi. Totta. No, kyllä mä sitten nyt näen, mutta en ehkä pimeässä. Tuossa oli rastivälillä 9 ja 10 suunnilleen puolesvälissä, että no siellä nyt oli tällaista isompaa jyrkännettä, josta saattoi saada kiinni, mutta jos ei sitä olisi, eikä varsinkin tässä kartalla menosuunnassa 9-10 ei tulisi iso tuollaista aukkoa tai rasti, jos sitä ennen, niin ainakin itsellä tuolla rastin noin puolesvälissä, kun katos tarkempi kohta, missä on, niin en mä löytänyt itseäsi takas kartalle. Olisi pitänyt palata lähtöruutuun. Ja no, tässä tapauksessa tietenkin vaan jatkettiin, koska siellä oli se aukko. Mutta kyllä tosi tarkkana saa olla, jos tuollaisessa on hajonta ja olet aika hiljaisessa metsässä, niin kannattaa pysyä kartalla, niin kuin useinkin on sanottu. Kyllä, siinä on tosiaan todella helppo samaistaa hyvin samannäköisiä pisteitä perässä ja siinä kun lähdet yhden vinoon, niin kaikki näyttää oikealta, kunnes tuut rastille, jota ei itse asiassa olekaan. Se on juuri näin. Siisti treeni kyllä. Oli. Lähdetään uudestaan. Mahtava keli. Ja Tästä on hyvä lähteä Jukolaan. yes. Oh. Gyros. Miten täällä on näin hyvää ruokaa? En mä tiedä. Täällä on ilmeisesti joku tapahtuma. Puistotapahtuma. Puistotapahtuma. Ehkä ilmeisesti täällä on tänään Kotkapäivä. Kotkapäivä. Joo, Niin olihan tossa joku esiintyjäkin matkalla. kyllä. Ja Jukola-telttakin löytyy. Aivan. Kymin lentokentän yläpuolella ollaan suorastaan ja meillä on kilpailunjohtaja, Kotka-Jukolan kilpailujohtaja Ari Kukkonen. Tervetuloa mukaan Puisto TV. Kiitoksia. Hyvä. Ja hei, tällä paikalla on hienot historiat ja tällä tapahtumalla Kotka-Jukolalla on myös pitkä historia jo. Mistä tämä on lähtenyt liikkeelle? No se lähti tuossa vuonna 2017. Pidettiin sellainen pieni palaveri yhteisesti Kymin suunnistajat Vehkalahden Veikot, että lähettäisikö hakemaan. Silloin oli haku tullut niin kuin avoimeksi ja melko nopeilla päätöksillä sitten tehtiin päätös, että ollaan kisassa mukana ja silloinhan oli 5 hakijaa siinä ja me ei sitten ekalla kerralla päästy kuin 3 joukkoon. Meillä oli tiettyjä puutteita hakemuksessa, muun muassa liikenneyhteydet oli. Ja sitten 2 vuotta sen jälkeen sitten haettiin uudestaan ja nyt ollaan sitten tässä, eli noin 9 vuotta on aikaa. Että koronahan siirti vielä 1 vuodella sitten kisaan. Käytännössä olisi viime kesänä ollut meidän vuoro. Kyllä, mutta aivan upeat puitteet tälle nopeasti, kun ollaan katsottu tätä lentokenttää, johon tulee pysäköintiä, jota kilpailijat ja osallistujat vieraat tulee paikalle ja sitten tämä moottoriurheilukeskus, niin eihän tämän parempaa paikkaa ollakaan. Aurinkokin paistaa. Kyllä, ja toivottavasti paistaa myös 4 viikon päästä. Mutta se oli niin kuin yhtenä päätekijänä, että pitää olla kovapintainen kilpailukeskus. Vähintään pysäköinnille, mutta meillä on nyt kovapintaista kaikki. Kyllä tämä tuntuu aivan Jukola priimalta. Toivottavasti näin on. Siis kovasti on yritetty oikeastaan tehdä viimeisen päälle kaikki. Se nähdään sitten 4 viikon päästä. Jukola on tunnettu Kotkasta. Ei kun Kotka on tunnettu satamistaan ja Jukolan harjoitusmaastoista. Kuntosuunnistajalle yksi eroavaisuuksia normaaliin iltarastiin tai vastaavaan, sanoisiko oman kaupungin suunnistustapahtuminen on se, että Jukolassa on hajontoja. Mitä se käytännössä tarkoittaa? No se tarkoittaa sitä, että
joukkueet juoksee samat rastivälit läpi, mutta eri osuuksilla. Ja mulla on tässä käsissä Esi-Jukolan kartta Kotkasta viime kesältä. Niin siellä esimerkiksi, tässä on 3 osuuden hajonta ollut, tämä on nyt kaikki rastit kartta. Eli siellä on niin kuin yksi osuus on käynyt noin, vaikka ykkösosuudella, kakkososuudella on käyty näin ja kolmososuudella näin joku joukko. Ja sitten ne on siellä osuuden sisällä eri tavalla, eli ei tiedä, että jos samalla osuudella joku menee tälle rastille, niin voi olla, että itsellä onkin tämä toinen rasti siellä. Eli ei voi puhtaasti peesata. Ja Jukolan viestissä aina niin on paljon hajontaa, eli rastikoodit on tärkeä katsoa, mutta kyllä siellä tyypillisesti joka osuudella on sitten joku putkipätkä, että rastiväli tai useampi rastiväli, jossa kaikki juokseekin samaa. Ja sitä voi sitten siellä tietysti koittaa vähän haistella, että onko nyt putki vai hajontapätkä menossa. Mutta. Siinä saa olla tarkkana. Joskus on tullut itsekin leimattua 20 rastin radalla varmaan 25 kertaa ja vähän vääriä rasteja haettu, mutta sehän ei haittaa, eihän. Ei haittaa, joo. Kyllä voi useamman rastin käydä, kunhan käy ne omat rastit oikeassa järjestyksessä. Että omaa rastia tietysti ei saa jättää välistä. Mutta ei haittaa, jos vähän kaverinkin rastia leimaa. Kuinka lähellä rastit saattaa olla? Jos mun rasti on nyt vaikka tässä, missä me ollaan, niin kuinka lähellä saattaisi olla väärä rasti? No sääntöjen mukaan niin alta 30 metrin säteellä ei saa olla toista rastia. Ja sitten vielä niin, että jos on 2 kiveä, lähekkäisenä rastina, niin vähintään 60 metriä pitää olla eroa. Et jos on alta 60 metrin sisällä 2 rastia, niin pitää olla eri rastipista. Se helpottaa varmasti. No se vähän helpottaa, mutta kyllä 30 metriä on aika vähän tai 60 metriä. Että helposti sitä väärälle hajonnalle sitten kuitenkin menee, että tarkkana koodien kanssa. Koodit kannattaa lukea mielellään ennen kuin tulee rastille ja sitten varmistaa Joo. sen. Ja Jukolassa ja Venloissa, niin siellähän se koodi on painettu siihen rastinumeron viereen. Et ei tarvitse ruveta etsimään rastimääritteitä, vaan sen kyllä näkee siitä helposti. Et niin kiire ei voi olla, ettei kerkeä koodia katsoa. Hyvä. No entäs nyt sitten otetaan semmoinen tilanne, että sä oot ollut vaikka nyt meidän harrastajoukkueen avaajana, mikä olisikin aika hienoa, tultaisiin varmaan aika hyvillä sijoilla vaihtoa, mutta mä oon nyt menossa sinne lähtöalueelle. Mitä mun harrastajana pitää ottaa huomioon ja muistaa, kun mä oon menossa lähtöalueelle ja ottamaan omaa osuutta vastaan? No ensimmäinen ja tärkein tietysti on se, että kaikki kisakamat on mukana, kompassi on mukana, emitti on mukana, siinä on tarkistuslipuke. Yleensä suositellaan, että se vielä teipataan siihen kiinni emittiin ja rintanumeroon. Ilmanhan sinne ei ilman rintanumeroa edes pääse. No, jos on yhtään viileämpi keli, niin minä ottaisin siihen lämmittelytakin. Jos on vähän epävarmuutta, että koska se tulee se edellisen osuuden juoksija, niin ehkä voisi ottaa siihen lämmittelytakkiin mukaan jonkun juomapullon, ehkä jopa jonkun energiapatukan. Ja sitten kun se edellisen osuuden juoksija tulee vaihtoon ja antaa sulle kartan, niin annappa se lämmittelytakki siihen edellisen osuuden juoksijalle, niin se löytää seurateltalle tiensä sitä kautta. Erittäin selkeät ohjeet, noi pidetään mielessä. No entäs kun mä tuun sieltä metsästä, no tai tästä meidän esimerkissä sä tuut metsästä, pitääkö sun siinä huomille tultaessa muistaa jotain erityistä? Joo, ja itse asiassa se vielä palataan tähän metsään lähtevään, niin tosi tärkeää on, että se metsään lähti ja muistaa katsoa, että mun numero oli 1030 ja sitten kun saa kartan, niin tarkistaa, okei, 1030 ja oikea osuus. Koska kun se metsästä tulija tulee sieltä, niin jos se on kovaa juossut tai mennyt vähän kauan, niin se voi olla aika hapoilla. Ei ehkä aivot pelaa ihan parhaalla tavalla, niin joskus käy niin, että ottaa väärän kartan vahingossa. Et kyllä se tulijakin toki tärkeä muistaa se niin kuin oikein numero, mutta kyllä se on sen lähtijän vastuulla tarkistaa, että saa oikein kartan. Sitten jos saa väärän kartan, niin siellä on vaihtotoimitsijoita, joihin yhteyttä ja saa sitten oikein kartan kyllä. Ollaan tarkkana siellä puomilla ja metsässä. Nyt sitten jos olisin Jukolan viesti järjestettäisiin tässä maastossa ja olisin katsonut, että okei, tässä on hyvä rastipiste, että mä haluan tähän rastin. Niin sitten mä miettisin eka, että okei, mistä suunnasta? Ne tulee tuosta suunnasta. No, ratamestarithan aina koittaa laittaa rastin niin, että se on piilossa tulijalta. Ja sitten mä katsoisin, että täällä olisi aika kiva paikka. No mennään tänne kumpareen. Tää on nyt sitten länsireuna. Ja tässä mulla on tällainen rastitikku ja rastiprikka. Eli me on viime syksynä jo käyty viemässä kaikki rastit merkkaamassa. Ja tää on se, mihin tää tikku, johon se rastilippu sitten tulee. Et ratamestari merkkaa sen rastin näin. Tää kohtuu hyvin uppos tänne. Ja sitten me laitetaan tähän tällainen prikka. Tässä lukee rastikoodi ja ratamestarin
kuittaus. Sitten sen jälkeen ratavalvoja käy sitten kuittaamassa tänne, että okei, se hyväksyy sen rastipisteen, se katsoo kartalta, että se on oikein, siinä on oikea rastimäärite, se on oikeassa paikassa, että se valvotaan. Ja sitten se hyväksyy, että se on sopiva piste siihen kilpailuun ja sääntöjen mukainen. No sitten sen lisäksi, niin mä olisin katsonut, kun mä tätä laitan tähän, niin ensinnäkin jos taisi joku avausosuuden rasti, niin sitten olisi pitänyt katsoa, että täytyy olla sellainen, että se porukka mahtuu menemään tästä, kun niitä on aika paljon ja tulee nopeasti. Ja sitten mä olisin katsonut, että täytyy rastipukit saada tähän pisteeseen kanssa. No, rastipukit varmaan tulisi tähän 1-2 metrin etäisyydelle. Oletetaan, että tämä on ykkösosuuden ensimmäinen rasti tyypillisesti. Ainakin usein ne on hajontarasteja, niin tässä varmaan noissa sanotaan 4 rastipukkia. Ja sitten ne aseteltaisiin tähän, tulisi 4 rastipukkia about tälle alueelle, missä me nyt ollaan. Ja sitten usein käy Jukolassa niin, että ratamestari on miettinyt, että tohon mä laitan sen rastilipun, ja se on siinä hyvin silleen, että se on piilossa. Että ne joutuu tulemaan ihan siihen pisteelle asti ennen kuin ne näkee sen. Ja niinhän se tässäkin olisi. Tää on vähän täällä takana. Mutta sitten tosiasiallisesti, varmaan kun ne pukit tähän tehtäisiin, niin sieltähän näkyisi siis se rastipukki ennen sitä rastilippua. Et tässäpä yksi hyvä vinkki Jukolan ensikertalaisille. Kannattaa vähän katsella niitä keltaisia leimasimia, ei pelkästään rastilippuja, kun etsii rastia. Tuomas, kerro vielä, milloin aloitit tämän ratamestaritouhun tätä Kotka-Jukolaa varten? Onhan tämä ollut aika pitkä urakka. Me ensimmäisen kerran haettiin tätä kisaa vuonna 2016 ja silloin oli niin hyviä hakijoita, että ei saatu vielä. Ja toisen kerran sitten haettiin ennen 2020 vuotta, ennen korona-aikaa ja sitten myönnettiin tämä kisa ja se lopulta sitten siirtyi vielä vuodelle 2026, jos nyt oikein muistan tämän niin kuin aikajärjestyksen. Et silloin jo on jossain jonkin verran tämän asian ääressä ollut, mutta kyllähän tämä niin kuin aktiivisempi ratasuunnittelu, se alkaa 2 vuotta ennen kisaa. Että kisakartta rupeaa valmistumaan ja sitten ruvetaan edeltävänä talvena hahmottelemaan ratoja ja seuraavana kesänä sitten käydään se maastotyöt käytännössä tehdään ja merkataan syksyllä rastit ja sitten tämä viimeinen talvi kuluu erinäköisiin karttahommiin ja ratapainotuksiin ja pussituksiin ja pukkirakennuksiin ja kaikenlaiseen. Että ehkä sellainen 2 vuotta on nyt ollut tällä aktiivisempi vaihe. Kuinka monta tuntia on mennyt vai lasketaanko tunteja? No en uskalla kyllä tunteja laskea. Joku on joskus kysynyt, että mitä tästä saa rahaa, niin tämähän on ihan rakkaudesta lajiin. Mä oon joskus vastannutkin tällaiselle kysyjälle, että kyllä mä tätä ilmaiseksi teen, että melkein tästä voisi jotain maksaakin. Että kyllä tämä sellainen kunniatehtävä kuitenkin on päästä ratamestaroimaan Jukolan viestiin. Mahtava asenne. Tuolla asenteella varmasti tulee hyvä rata ja hyvä kisa. Joo, toivotaan näin, että myös kisaajat ovat samaa mieltä. Se me nähdään kesäkuun puolessa välissä. Tuomas, kiitos haastattelusta. Tämä oli miellyttävä kokemus. No, kiitoksia ja onnea kisaan. Kiitos. Mitä tapahtui tässä hetkeksi aikaa nähtiin, että seisoitte? Joo, kyllä me aika hyvin oltiin mun mielestä kartalla koko aika. Ja saatiin tässä ennen rastia tuo suo hyvin kiinni ja siitä katsottiin maanmerkit. Mutta sitten lähdin ehkä vähän liikaa tuonne vasemmalle. Mutta sitten nähtiin tie ja tämä kolmio tuossa, missä oli hyvä semmoinen isompi jyrkänne, niin siitä sai hyvin kiinni ja sitten rastille. No niin, että se oli loppupelissä hyvinkin pieni koukku. Mites tämä muu rata? Te vaihdoitte suunnitelmaa tuosta rastilta lähdessä, ette lähtenytkään tietä kiertämään suoraan. Mitä tapahtuu? Me päätettiin, että se suo ei ole märkä. No niin, oliko se märkä? Ei ollut, No niin, jos ei nyt ihan mennyt noita ojia pitkin, mutta me päästiin paljon nopeammin tuosta suoraan. Ja sitten se, mistä annoit hyvää vinkkiä ja haastoit silloin, niin kyllä me kierrettiin sitten täältä oikein kautta ja mentiin ihan suoraan rastille. Loistavaa. Tuliko mitään muita havaintoja tuolla matkalla, joko maastossa tai itse suunnistamisesta? No se, mistä me puhuttiin aika paljon, mikä oli hyvä, että ei sinällään ottaa aina kun katsoo suuntaan, niin ottaa sitten tietyn pisteen ja sitä kohti menee ja silloin tarvitsee koko ajan kompassia katsoa, se oli hyvä. Ja sitten tämä seiskarasti oli kyllä semmoista vähän pöpelikköä, mutta onneksi mulla oli parempi suunnistaja mukana, niin me mentiin ihan suoraan.
Loistavaa. Se on myös taito osata peesata oikeaa ihmistä. Just näin. Siinä mä oon hyvä. No niin. Onko sullakin tullut virheitä Jukolassa tai et muuten vaan hahmottanut vielä ihan mitä pitäisi muistaa? Tsekkaa video ensikertalaiselle, että mitä Jukolassa pitää muistaa. Tässä istuskellaan katsomossa, mutta mitä me katsotaan tästä? Tämä tulee olemaan varmasti kyllä ihan täynnä sitten Jukolan viesti lähdön aikana. Tuosta asfalttikentältä suunnistajat lähtee sitten etenemään tuonne maaston puolelle ja lähtöjen jälkeen se kyseinen suora muutetaan maalisuoraksi. Eli tästä voi sitten seurata kyllä todella mukavasti koko kisaa etenemistä. Ja tähän meillä tulee 44 jättiskriini, niin mä veikkaan, että tästä parhaat paikat varataan ja tästä on sitten hyvä seurata vaikka koko tapahtumaa. Ja meillä tulee juhlalava myös tähän, eli palkintojen jaotkin näkee sitten tästä. Että voin kyllä taata, että tässä tulee olemaan tunnelmaa lähtöjen aikana. Ja katsotaan taas tälläkin kertaa, että minkälaisia lähtöbiisejä sitten DJ on keksinyt. Sitä odotetaan jännityksellä, mutta todellakin, että katsomo, monta penkkiriviä ja tähän mahtuu varmaan 2000 henkilöä katsomaan, niin aivan loistava. Joo, kyllä tämä on poikkeuksellisen hyvä ja monesti Jukolla saattaa olla se haaste, että on todella tasaista kenttää ja sitten vain eturivi näkee, mutta nyt saadaan katsojia tähän moneen tasoon, niin varmasti tulee elämyksellinen hetki seurata tässä lähtöä. Nyt sä oot kyllä todella järjestänyt hienot puitteet sillä. Joo, kyllä. Kotka-Jukolan ilta. 22.58 aurinko on laskenut. Mahtava kesäilta. Karttoja ei saa avata. Pitäkää kartat vielä nipussa. Rör inte kartorna. Ja 23.00 höyrylaivan sumutorvella. Mikähän sen kotkalaisen höyrylaivan nimi oikein on? Se keksitään myöhemmin. Tulee sumutorvin ääni ja suunnistajat lähtevät liikkeelle. Jukolan viesti on alkanut. Ykkösosuus tässä kartalla, meidän spekulointi, rastiväli. Kartat avataan. Moottoriurheilukeskuksesta lauma ryntää kohti K-pistettä, joka on tuossa niin kuin vanhan kartan vihreän kulmalla. Ja siitä eteenpäin pitkä väli. Anton, mitä sitten tapahtuu? Mitä se suunnistaja ajattelee? Fiilis on korkealla. Vauhti kasvaa varmaan tässä ekojen satojen metrien aikana aika monelle niin kuin liian kovaksi. Ja sitten se kartta aukeaa ja ensimmäiset silmäykset siihen tuolla ehkä jossain tiellä, kun on päässyt letkassa sopivaan kohtaan. Ja sitten onkin todettava, että nyt on pistetty niin kuin paha. Eli lähdetään samaan suuntaan kuin Venloissa, mutta kun Venlojen ekat rastit jää tähän käytännössä tämän pururadan jälkeen heti, niin nyt tarjotaan vaihtoehtoa, että pystyykin kiertämään vähän kauempaa tietä pitkin, tai sitten pystyy hyödyntämään niitä Venlojen uria, että pystyy lähteen suunnilleen samoille linjoille. Mutta kyllä niin kuin aika tiukkaan saa lukea tuolla karttaa, varsinkin loppupäässä, koska kuten todettua aikaisemmin, niin täällä on paljon samannäköisiä pisteitä, kaikki näyttää samalta, on pimeätä, vihreätä, pystyvihreätä, niin pitää kyllä tehdä todella tarkkaan oma työ, että se oma ajonta löytyy sieltä. Jukolan suunnistajat kärjessä ainakin tietää, mihin ne Venlojen ekat rastit on tullut ja tietää ne urat, osaa spekuloida sitä, okei, nyt mennään sitten puolisen kilometriä pidemmälle muuta. Tässä on tämä sähkölinja myöskin edessä. No, sä oot valinnut tänne ykkösrasti nyt mallirastiksi meille tommosen aika vaikean näköisen pisteen ja sittenhän siinä niin oletettavasti olisi sitten 3 tai 4 ajontarastia. Kyllä, tässä on nyt ajateltu sitä reitin valintaa tässä ykkössijainnissa, että tosiaan täältä pystyy hakemaan ihan tietä pitkin, voi vaikka hakea tonne linjalle ja sitten tulla tätä polkua, jonka kulmasta on enää se vajaa 100 metriä sinne rastille. Eli siinä pystyy ottamaan todella lähelle sen lähestymisen. Nyt jos tulee niitä Venlojen uria ja täältä suoraan, ehkä vähän etelän kautta, niin tämä lähestyminen onkin aika paljon vaikeampi. Eli pitää tehdä itselle valinta, että pystyykö juoksemaan vähän kovempaa, ottaa helpon lähestymisen vai haluuko tehdä tarkempaa suunnistustyötä ja puskea suoraan läpi. Sitten sä olit varmasti ajatellut tässä nyt, että nämä seuraavat rastivälit on kohtuullisen lyhyitä, mutta kuitenkin reitin valintamahdollisuuksia suon kummalta puolelta ja mennäänkö yli. Ja
sillä tavalla. Ja sitten päädytään johonkin kokoavalle rastille. Kyllä. Eli pitää kuitenkin muistaa, että siellä on se 2000 juoksijaa samaan aikaan menossa, niin pelkkä ykkösrastin hajonta, kakkosrastin hajonta ei riitä, vaan sen lisäksi niillä itse rastiväleillä ja samalla hajonnalla pitää olla reitinvalintoja. Saadaan jengiä vähän hajotettua ja sitten lähestytäänkin jo sitä ensimmäistä TV-rastia. Kaikki 4 puiston joukkuetta samaan aikaan TV-rastille. Virtavaara-alue on tässä meidän silmillä ja näyttää aika pahalta. Joo, nyt kun tämä on tälleen oikein isosti tässä esillä, niin jos pitäisi oikeasti spekuloida sitä TV-rastin paikkaa, niin tämän isoimman mäen joku näistä korkeimmista kohdista täältä avokalliolta, sanotaan vaikka toi kivi tossa noin, kamera on täällä takana niin, että kuva on tuonne niin kuin auringonlaskuun päin. Mieti sitä näkymää, kun kamera kuvaa ja täältä alhaalta päin rupeaa lamput lähestyy ja taustalla on niin kuin auringonlasku. Siinä on niin kuin TV-katsojalla nauttimisen hetki. Mä mietin itteeni lähinnä siinä, että rupeaks mä keksiä nimiä näille kaikille kiville tässä ja mietin, mistä se lippu on. Niin, tai että kuinka rankalta tuntuu, kun pitää kiivetä tonne mäen päälle. Mutta sitten sen jälkeen, tähän asti ollaan tultu Venlojen kanssa aika lailla samanlaisia uria, suunnilleen samaan suuntaan, mutta sitten lähdetään niinku kokonaan omalle alueelle. Ensimmäiset juoksijat varmasti joutuu tekemään aika paljon työtä, että selvii soiden läpi, on vihreätä, on kivikkoa ja sitten vielä tonne niinku tarkka rastinotto. Ja tämän pitkän välin päässä tuolla on varmasti 3-4 hajonta tuolla takana. Et siellä on niinku monta rastia hujan hajan. Kyllä. Siinäkin taas mennään tosiaan sen tien yli tonne seuraaville rasteille ja sieltä tässä niin kuin siirrytään meidän lottokivikkoalueelle. Täällä pohjoisempana on vähän vähemmän kiviä, mutta sitten tämä näyttää aika horjalta. Tälleen niin kuin isolta screeniltä zoomattunakin pitää niin kuin tihrustaa oikein. Kyllä. Et sitten tuolta kun lähdetään tulemaan takaisin alaspäin, niin aika pitkä lenkki täällä todennäköisesti toteutetaan. Tämä on niin mukavan näköistä suunnistusta ratamestarin näkökulmasta. Eli suunnistaja ei välttämättä tykkää niin paljon, mutta ratamestari unelma, kun saa laittaa rasteja tollaisiin vaikeisiin paikkoihin, mitkä on aika vaikeasti luettavia. Niin kuin totesit tästä isolta screeniltä, niin mietipä sitten, kun sulla on se paperikartta kädessä siellä pimeässä, niin saa kyllä oikeasti luuppikin olla mukana, jos haluaa nähdä tuosta kaiken. Mut siellä nakutellaan nätisti hyviä reitinvalintoja ja tarkkaa suunnistusta. Ja tässä tulee tavallaan niin kuin niiden Jukolan pidempien osuuksien se lisämatka tulee tästä. Ja sitten kun on päästy tänne Saarijärven tienoille, missä varmasti on sitten jonkunnäköinen väliaikarasti, TV-rasti, niin sitten loppupätkä onkin jo hyvin samanlainen kuin Venloissakin oli. Et sitten siirrytään kiitorataa sinne kilpailukeskusta kohti. Kyllä. Ja vauhti kiihtyy. Kannattaa muistaa, että täällä on näitä sähkölinjoja tulee olemaan aika paljon, niin se kompassi, sehän reagoi niihin sähkölinjoihin. Eli kun lähestyy sähkölinjaa, niin kannattaa ottaa se katseella se joku kontakti sieltä kaukaa edestä niin, että siinä sähkölinjan alla ei tarvitse tarkistaa sitä suuntaa, koska siinä se kompassi ei välttämättä aina näytä ihan oikein. Tämän takia mulla meni viime sunnuntaina pieleen siinä ylityksen jälkeen. Sä juoksit mun perässä ja mä lähdin ihan väärään suuntaan. Hyvä, että selitykset löytyy. Me ollaan täällä puiston Jukola-leirillä 3 viikkoa ennen H-hetkeä ja käytiin eilen 3 treeniä, 1 kävely, 1 päiväsuunnistus ja 1 ilta. Sanotaan, että auringon laskiessa lähdettiin liikkeelle Laukkakallion maastossa ja oma johtopäätös sieltä on se, että kun nämä on niin loivapiirteisiä nämä maastot, niin silloin niin kuin pitää pystyä niin kuin rytmittämään sitä menoa niin, että välillä mennään kompassilla selkeästi. Nyt on kompassisuunta, pidä se tarkkaan myös tiheikössä ja muualla. Ja sitten kun lähestytään rastia, niin on pakko ottaa ne 2-3 selkeää kohdetta, minkä kautta sitten se lippu löytyy. Mut eri systeemit kompassilla, kartalla. Ja sitten pieni vinkki kaikille insinöörisuunnistajille, että jos tuntuu, että suunta ei siis pidä, eli
menette väärään suuntaan, niin siihen on itse asiassa yksinkertainen ratkaisu, joka kannattaa hoitaa jo ennen lähtöä, eli siirtää magneettinen laite toiseen käteen. Kiviä on maastossa nyt tosi paljon ja mikä on kivi, joka näkyy kartalla ja mikä ei, pitää kalibroida. Me kalibroitiin nyt silleen, että tämän kokoiset kivet näkyy aina kartassa. Kompassia pitäisi muistaa katsella, että maaston muodot on aika pienet ja paikoin aika ympäripyöreät. Itselläkin kävi eilen klassinen Jukola moka, eli väärä ura. Juoksin aika pitkälle ja aika kovaa ennen kuin huomasin, että se ei ole mun ura. Ja sitten olikin vähän ihmettelyä, että missä mennään. Et siinä kun olisi muistanut katsoa kompassia ja katsoa, että lähteekö tämä edes oikeaan suuntaan, niin olisi päässyt aika pienemmällä matkalla. Ollaan tässä Kymin lentokentällä ja tässä on tällainen muistomerkki, eli vuodelta 43-44, niin täällä on ollut hävittäjälentolaivua 34 Messerschmitt-koneillaan. Eli yli 80 vuotta on nyt historiaa tällä paikalla taustalla. Täällä Kotka-Jukolan kilpailukeskusalueella on tehty selvästi vähän järeempiä rakennustöitä. Onko tähän räjäytetty jotain, Ari? No, tässä on noin 40 vuotta vanha uimamonttu, joka tehtiin silloin vuoden 86 Finviih-rastiviikon pesupaikaksi. Ja se on palvellut sen jälkeen moottoriurheiluradan sammutusvesi altaana. Ja me päätettiin nyt sitten, kun meidän saunat tuohon viereen tulee, että tutkitaan vähän, että missä kunnossa se on. Ja se on nyt tällä hetkellä tyhjennettynä. Siellä on vähän liajua pohjalla. Siellä on tosiaan kumi tuolla alla, että me tarkoitus putsata ja laittaa hiekkaa pohjalle ja sitten täytetään se 4 viikkoa. Meillä on aikaa tässä nyt touhuta ja sitten tähän tehdään uimalaiturit ja veden syvyys tulee olemaan varmaan 1,5 metriä. Ja sitten uimaan ei vapaasti pääse, eli käytännössä saunan ja suihkun kautta. Eli tämä aidataan tämä alue. Mutta jos kelit on hyvät, niin uskon, että siellä on paljon porukkaa sitten. Ja meillä tulee tosiaan valvonta siihen myös. 1,5 metriä vettä kuulostaa siltä, että ei tule hyppytornia. Ei tule hyppytornia. Että se on ihan turvallisuusnäkökannasta myös. Mutta sitten näitä niinku tuonne meidän edustalle kohoavia saunoja, niitä voi kutsua siis rantasaunoiksi. No kyllä, näin on. Joo. Eli 4 saunaahan meillä tuossa tulee. Yksihän nyt uusittiin just tälle vuodelle. Ne on nyt kaikki samanlaisia, mitä oli viime vuonnakin. Eli se yksi vanha sauna pistettiin kiertoon. Miten silloin 86 Finvitosella, niin kumpi oli kivempi kokemus? Oma osuus maastossa vai sitten se pulahtaminen uimaan sen jälkeen? No sanotaan molemmat oli niin kuin mukavia, että silloin muistan siitä, että olin nuorten sarjoissa ja tosi kuuma hellekeli oli siinä heinäkuun alussa silloin ja oli mukava päästä vilposeen veteen pulahtamaan. Että kyllä molemmista on hyvät muistot. Joka Jukolassa tulee jotain uudistuksia. Minkälaisia uudistuksia teillä on? Joo, no me ollaan semmoinen uudistus tehty, että pyritään luopumaan näistä paperisista joukkuemateriaalin noutolapuista ja palautuskarttojen noutolapuista. Eli meillä tulee Jukola-applikaation sitten toiminnallisuus, eli sieltä joukkue pystyy QR-koodin avulla sitten noutaa oman materiaalin kisainfosta. Että tällainen uudistus meillä tulee ja joukkueilmoittajalla on tämä QR-koodi siellä saatavilla ja ilmoittaja voi sitten tuolla meidän Jukola-ilmoittautumisjärjestelmässä antaa muille joukkueen jäsenille, joilla on tili liitettynä joukkueelle, niin sen materiaalin nouto-oikeuden. Ja toki myös QR-koodia voi vaikka kuvakaappauksena sitten jakaa sellaiselle henkilölle, jonka haluaa materiaalin noudettavan. Mutta tämä tulee olemaan semmoinen yksi merkittävä uudistus, että pyritään viemään tämä asia tuonne sähköiselle puolelle. Eli jälleen kerran yksi uusi hyvä syy käyttää Jukola-appia. Kannattaa ladata se saman tien. Kyllä, ehdottomasti. Ja tietysti siellähän on loistava navigaatio, että tuolla kisamaastossa se ei auta yhtään, mutta oman telttapaikan löytämisessä se kyllä auttaa merkittävästi. Eli siinä näkee sitten reaaliaikaisesti oman sijainnin tässä kisakeskuksen alueella ja kun tietää oman telttapaikan numeron, niin sen avulla kyllä varmasti löytää perille. Jukola valtava tapahtuma ja Jukola kylässä tulee olemaan valtavasti ihmisiä, tuhansia, kymmeniä tuhansia osallistujia ja järjestäjiä ja katsojia. Varmaan yhteistyökumppaneita tarvitaan.
Joo, me ollaan tosi hyvin saatu yhteistyökumppaneita. Meillä on noin 70 erilaista yhteistyökumppanuutta. Minkä tyyppisiä tahoja sieltä nousee esiin? No siellä on tietysti Kotkan kaupunki on yhtenä isoimpana. Meillä on ollut heti alusta lähtien mukana sekä rahallisesti että myös niin kuin tavaratoimituksena tällaisena työapuja, että iso kiitos kaupungille. Mutta sitten ihan yritysmaailmasta on isoja paikallisia yrityksiä, valtakunnallisia yrityksiä. Muun muassa paikallinen metsäteollisuusyritys Kotka Mills on lahjoittanut meille haketta, viiraa, niin päin pois. Ja on sitten meille Jukolan viestin ensimmäisen osuuden osuusisäntänä. Hyvä, osuusisännät lukee niissä numerolapuissa sitten, Kyllä, niin siitä voi kyllä, tarkistaa kyllä. ja varmaan näkyy muutenkin. Puolustusvoimat on varmaan myöskin mukana. Joo, puolustusvoimat näkyy edelleen vahvasti, vaikka viime vuosina vähän pienentynyt, mutta esimerkiksi meillä niin 350 puolijoukkoa telttaa on puolustusvoimien kautta ja valokaapelia ja muuta kalustoa. Että kyllä se on iso tekijä todella. Nyt kun me kuvataan, Ari, tätä, niin Jukolaan on noin kuukausi aikaa. Niin mitkä on sun toiveet siihen niin kuin tapahtumaan? No, tietysti päällimmäisenä ensimmäisenä, että olisi vähintään tällainen sää, niin kuin nytkin aurinko paistaa, ei saada. Se on niin kuin se tietysti tärkein meidän kannalta, mutta sitten toivon, että mahdollisimman moni löytää tänne paikalle. Meillä on kuitenkin yli 19 000 kilpailijaa ja niin kuin ollaan sellaisissa fasiliteeteissa, että tänne voi tulla ihan tuolta kaupungilta tai kauempaakin sitten seuraamaan kisaa, että hyvät mahdollisuudet nähdä livenä kisa. Sää jää, että paljon ihmisiä tulee paikalle, niin onko se silloin, milloin voit niin kuin, itseäsi ja omia järjestäjäjoukkoja tässä niin kuin taputtaa olalle sen jälkeen, että homma onnistuu? Joo, kyllä tietysti se on niin kuin yhtenä tekijänä siinä näiden lisäksi, että hommat pelaa. Meillä on iso talkoojoukko mukana tässä ja jos pystyy itse seuraamaan kisaa niin kuin rauhallisesti, niin silloin kaikki menee hienosti. Mitä sulla jää niin kuin päällimmäisenä mieleen näistä keskusteluista pääsihteerin ja kilpailujohtajan kanssa? No, homma on erittäin hyvin hallussa. Erittäin hieno havaita tällaista ja vähän jopa sellainen, että niin kuin tämä sääkin. Linnut laulaa, ihan pieni tuulenvire, puolipilvistä, jopa aurinkoista, niin ihan kuin Ari ja Paulin fiilis olisi ollut samanlainen. Joo, kyllä mullekin se tuli niinku sellainen levollisuus, että homma on hyvin hanskassa ja kokeneet järjestäjät ja upea paikka, kova pohja ja tosi makea moottorirata ja erinäköiset jutut siinä, niin kaverithan siis suorastaan vaan odottaa sitä, että milloin Jukolan juhla alkaa. Totta, me ollaan valmiita. Jukolassa on ollut vuodesta 2018 asti, mutta viime vuonna pääsi ensimmäistä kertaa käymään Jukola-saunassa. Aiempina vuosina on ollut kiireitä tai ei ole muuten vaan tullut käytyä, mutta viime vuonna kun tuli käytyä Jukola-saunassa, niin se oli jotenkin todella mukava sen pitkän kolmososuuden jälkeen siinä lauteilla istuskella ja kuunnella vanhojen ja nuorempien pihkaniskojen tarinoita siitä omasta osuudesta. Se oli viime vuonna semmoinen oma kohokohta Jukolassa. Jos et ole vielä nähnyt, niin Puisto TV:llä on myös jakso Isot kivet. Kannattaa katsoa. Mika, ei meillä ole mitään isot kivet jaksoa. Ei vielä. Koska? No, ehkä joskus. Seuraavaksi Tuomaksen Jukola-historiaa. Muutama tiukka kysymys. Mitä osuutta et ole koskaan juossut Jukolassa? 6. Oikein. Kuinka pitkään olet viihtynyt yhteensä Jukolan osuuksilla? 30 tuntia. Oikea vastaus 33 tuntia 58 minuuttia 1 sekunti. Oletko ollut Jukolan metsissä pidempään kuin minä? Kyllä olen. Se on oikein. Keneltä sait viestin, kun olit ekaa kertaa vaihtopuomilla 1998 Juhla-Jukolassa Siuntiossa? Mikko Töyrylä, Kymin suunnistajat. Oikea vastaus Jussi Taussilta. Kuka on se suunnistaja, jolta olet saanut viestin tai antanut viestin eteenpäin useimmin? Janne Vekman. Oikein. Ja montako kertaa olet saanut tai antanut viestin eteenpäin Janne Vekmanin kanssa? 6. 7 oli oikea vastaus. Entä seuraavaksi useimmin? Jonne Lehto. Oikein, 4 kertaa.
Mikä on sinun henkilökohtainen Jukola-muistosi? Henkilökohtainen Jukola-muisto. No ensimmäisenä tulee mieleen vuonna 2008 Tampereen Jukolassa. Olin yöosuudella ja tuli sellainen tienylitys. Ja siinä sitten näytti, että se on vähän märkä, että tuossa nyt ehkä jalat kastuu polviin myöten. Ja astuin ensimmäisen askeleen ja nilkkaa myöten ja seuraavan askeleen polveen myöten. Ja no, tie oli aika lähellä, otin seuraavan askeleen, yhtäkkiä olin kaulaa myöten siellä suossa, että siinä oli pettänyt pohja pois. Ja sitten mietin, että mitäs nyt? Ensimmäinen ajatus oli, että kartta, se on tärkeä, ja heitin kartan sinne vastapuolelle, ettei se vahingossakaan kastu. Ja sitten rupesin miettimään, että miten täältä päästään ylös. Ja kyllä siinä sitten joku puoli vieressä, josta remmoin itseni ylös ja kartta matkaa ja sitten kaivelin jonkun mutaisen keilin takataskusta ja söin sen, kun vähän meni ruveta kramppaamaan ja matka jatkuu. Oma Jukola-kokemus, se on tuolta pitkälti viime vuosituhannen puolelta. Vuonna 1989 Joutsenon Jukolassa olin silloisen seuran aloittajana nuorena miehenä ja siellä tapahtui se legendaarinen varaslähtö. Sain oman karttani noin 3 minuuttia sen jälkeen, löysin narusta roikkumasta, kun olin penkonut pitkin sitä tannerta, että missä kartta on, kun niitä oli maassa. Ja läksin ihan viimeisten joukossa maastoon ja silloin oli noin 1000 joukkuetta vähän päälle, niin siitä tuli oikein raivo päälle, että ei väsynyt millään. Noin tunnin juoksun jälkeen vaihtoisia maalissa tai vaihdossa oli 180-190. Siinä sai koko ajan olla ohituskaistalla. Mutta se on mieleen jäänyt muisto. Nyt on sellainen noin 2 viikkoa aikaa Jukolan viestiin. Moni varmaan pohtii, että mitä tässä vaiheessa voisi vielä tehdä. Miten pitää huolen, että Jukolassa onnistuu. Niin otetaan tähän muutamaa osaa. Et ensinnäkin suunnistuksellisesti suosittelisin harjoittelijan kompassin käyttöä. Se, että pysyy pidemmänkin matkan suorassa viivassa, niin sillä on iso merkitys. Oli se maasto minkälaista tahansa. Pystyy vihreitä, valkoista, hakkuuta, niin pystyy pitämään suoran viivan. Toisekseen suosittelen harjoittelemaan pimeässä kivikossa juoksemista. Ne, jotka joutuu Jukolan yössä juoksemaan, niin siellä on aika paljon kivikkoa tarjolla ja todella helppo pistää nilkat rullalle. Sen lisäksi niin henkisesti kannattaa varautua siihen, että missään vaiheessa ei pääse helpolla suunnistustehtävällä. Koko ajan joutuu tekemään töitä. Ja vielä viimeiseksi niin fyysinen kunto. Sanotaanko niin, että 2 viikossa ei enää ihan hirveästi sitä kuntoa itselleen löydä, mutta sen voi pistää pilalle. Eli älä juokse liikaa ennen Jukolan viestiä. Eli äskeiset vinkit koskee kaikkia osuuksia niin Venloissa kuin Jukolan viestissä, mutta sitten vielä lisäksi, niin jos juokset Venloissa päivällä tai sitten Jukolan viestin yhteislähdössä, jolloin on sitten päivän puolella taas, niin kannattaisi ottaa huomioon toi helle. Eli jos on luvattu vähän lämpimämpää säätä, tämä voi olla ensimmäisiä kovia suorituksia monelle lämpimässä säässä, niin muista juoda kunnolla ja muista harjoitella etukäteen tankkausta. Eli jos et ole aikaisemmin käyttänyt geelejä tai jotain muita tällaisia urheiluravinteita, niin treenaa sitä etukäteen. Tässä on 2 viikkoa aikaa totutella vatsa esimerkiksi geelien käyttöön, niin ota treeneissä niitä geelejä kuumalla säällä, niin saat sen kropan totutettua. Ja täällä on onneksi aika monessa kohtaa näitä tien ylityksiä täällä radalla, niin varmasti on monta juomapaikkaa tarjolla. Mä uskon, että kaikkein paras asia Kotka-Jukolassa tulee edelleen olemaan yhteisöllisyys. Ja kun katson tätä maailmaa turvallisuuden silmälasien läpi, niin yhteisöllisyydessä se, että kaveria ei jätetä ja kaverista pidetään huolta metsässä ja metsän ulkopuolella, niin ihan supertärkeä juttu tähän maailman aikaan. Ja senkin takia Jukola on ykkönen. Puisto TV:n jakso tulee päätökseen. Jukola ennakko on purkissa. Kotka on upea satamakaupunki. Erityisen hyvä paikka Jukolan viestille. Juha, Puisto TV:n kuvausmatka. Millä tunnelmilla? Tämä on niin sanottu maastoon tutustuminen.
Kotka on tunnettu erityisesti hyvistä harjoitusmaastoistaan ja satamistaan, vai toistepäin? Joo, tää on kyllä eka vuosi, kun ei ole hajuakaan, että osuuko nämä rataveikkaukset oikein. Että tähän asti on ollut niinku aika helppo hahmottaa niitä, mutta nyt niinku on vähän sellainen epävarma olo. Antto. Kerran kun olin metsässä, niin takaa kuului. Puistoon jälleen osunut napa 10 reittispekulaatiossa. Toivottavasti tänäkin vuonna. Toivotaan näin. Kotka-Jukola voi tulla. Puiston 4 jengiä on valmiita. Yes.